Piin, hyvää iltaa kaikille. Joo, kello on 8:30 ja tulin toivottamaan jokaiselle hyvää yötä. Ja nukkukkeen hyvin. Tässä on sun puntsinut, että kun sopii vähän jostakin rahaa enempi, niin lähtis käymään parturissa ja tälleen. Joo, tässä on vähän asioitakin kerrottuna. Te joudun opettamaan moni apuu ja petin, koska se vaikuttaa tuohon asumistukkeen. Ja nyt mä saan ihan hyvin asumistukkeen tähän asuntoon. Ja tälleen. Joo, mutta kun hyvää yötä.